se homma alkoikin viedä ihan täysin mennessään ja se valokuvaaminen ja videokuvaaminen, se sytytti semmoisen palon mun sisällä, jollaista mä en ole koskaan ennen kokenut. Mä oon Mäntymaan Sanna. Mä oon syntynyt Alavudella, mutta kasvanut aika kirjaimellisesti matkalaukussa pitkin maailmaa. Mut vietiin 2-viikkoisena Alavudelta ensi Englantiin ja sitten sieltä Afrikkaan, Namibiaan ja Etiopiaan. Niin juuret on aika syvällä sekä Suomen metsissä että siellä Afrikan hiekassa. Mulla on ollut aina vähän semmonen elämänasenne, että unelmia kun tulee, niin niitä pitää aina seurata. Ja se on vienyt mut jos jonkinlaiseen seikkailuun tässä vuosien varrella. Ja nyt mulla on tällä hetkellä edessä kaikista isoin seikkailu tähän mennessä, koska meinaan lähteä soolona ajelemaan Seinäjoelta nyt kesäksi ensin Norjaan mun omalla retkeilyautolla, jota tässä parasta aikaa rakentelen. Ja sitten syksymällä sitten, kun tuun Norjasta käymään tässä Seinäjoella kuukauden päiviksi, niin siitä sitten alkaa matkan tämmönen pidempi vaihe, eli projekti Seinäjoelta Senegaliin. Ja tarkoituksena olisi ajella tuosta koko Euroopan surffattava länsirannikko surffikylästä toiseen tässä seuraavan vuoden aikana aika lailla. Sitten mä toivon, että mä pääsen palaamaan Afrikkaan pidemmäksi aikaa. Se voi toki olla, että tämän reissun myötä aukeaa jotain aivan uusia mahdollisuuksia, jotka vie mut jonnekin ihan muualle, mitä mä en osaa edes kuvitella vielä. Jos mä jotain oon oppinut tässä koko elämäni reissanneena, niin mikään ei mene niin kuin suunnittelee. Mut kyllä mä hirveästi haaveilen, että jos mä sinne Senegaliin asti selviydyn ja sieltä ajelen vielä takaisin, niin kyllä mä seuraavaksi teen sitten sen seuraavan vuoden ajoreissun Afrikassa. Kun menee tuolla matkan päällä, niin sosiaalinen media on semmoinen, joka on iso vaikutuskanava nykypäivänä ja sitä kautta pääsee niin esille. Mutta ehkä enemmän kuin se, että tulee sieltä esille, niin se antaa tosi hyvät välineet kertoa sitä omaa tarinaa. Et Instagram on ollut mulle aina semmoinen oma henkilökohtainen leikkikenttä. Se toimii mun inspiraation lähteenä. Siellä on paljon kaikkia mielenkiintoisia ihmisiä ympäri maailmaa, jotka tekee mahtavia juttuja. Ja esille pääsyllä mä tarkoitan ehkä just sitä, että sä voit olla missä päin maailmaa vaan ja sä pystyt löytämään ketä vaan mistä vaan. Se on jotenkin nykyajan se mahtava puoli. Että on oikeasti kanava, että sä et oo enää siellä pimennossa, vaikka sä asuisit jossain ihanskutsissa. Vaan sä pääset sieltä, sä saat sun äänes kuuluviin melkein mistä vaan. Ja Instassa on ehkä, siinä on tosi paljon erilaisia mahdollisuuksia. Että sanoisin, että monet, jotka siellä toimii, niin sä oot joko siellä vähän enemmän ehkä vaikuttajapuolella, eli influenceripuolella, jolloin sä monesti annat sun persoonan, sun kasvot erilaisille tuotteille, jotta muut löytää myös nämä tuotteet. Tai tapahtumille tai mille vaan, että sä tuut sieltä sun kasvoilla jonkun tämmöisen tuotteen tai muun taakse. Eli puhutaan, että influencers, influence. Ja vastapainona creators, create. Eli sitten on enemmän vielä sisällön tuottajia, jotka tekee tämmöistä ehkä just enemmän luovempaa valokuvaamista, videokuvaamista. Ja tuo sitä omaa tuotantoa sitten sitä kautta esille. Se oma tyyli tulee vaan tekemällä. Ja myös se kaikki, mitä siihen sitten, millä tavalla sitä omaa toimintaa voi kasvattaa, niin se tulee noiden verkostojen kautta. Että toi ala pyörii niin pitkälti verkostoitumisen kautta. Että tämä reissu on ehdottomasti myös yksi osa sitä, että sä tapaat eri valokuvaajia, eri videokuvaajia ja eri alojen ammattilaisia, mikä tähän liittyy läheisesti ja ei niin läheisesti. Ja sitten alkaa vähän hahmottaa sitä kokonaisuutta, että mitä kaikkea voi tehdä ja sitten alkaa varmasti ymmärtää vielä paremmin, että mitä sä haluat tehdä sen alan sisällä. Mun matkoja voi seurata Instagramista nimellä SeaSoulSanna, eli SeaSoulSanna. Niin sitä kautta pääsette mukaan reissuun.